No niin, tervetuloa mun matkassa Lady Linelle. Lähdetään katsomaan mitä täältä löytyy. Täältä löytyykin sitten Ainon työhuone. Jätetään tänne Ainolle viesti huomiseksi. Täältä löytyy meidän kuntosali. Ja sitten spinning-sali. Jaha, täältä Ainoja lämmitteleekin. Jaha, täällä joku innokas treenaaja heti aamusta treenaamassa ojentajia. Okei, jatketaan matkaa tänne sun studioon. Jaha, täällä on attack-tunti menossa jo. No niin. Siirrytään sitten tänne meidän Red Studioon. Täällä pitäisi olla venyttelytunti menossa. Täältä siirrytään meidän pukuhuoneisiin ja saunaosastolle. Eli täältä löytyy yksi pukuhuone ja loput on tuolla oven takana. Ja täältä löytyy sitten sauna ja suihkuosasto. Jaha, täällä onkin jo joku saunomassa treenin päätteeksi. Ja suoraan täältä saunaosastolta pääsee sitten tänne meidän relax-alueelle. Täältähän löytyy uima-allas ja infrapunasauna. Infrapunasaunan jälkeen voi vielä tulla rentoutumaan tänne hieromatuoliin. Tai siirtyä tänne solariumin puolelle. Täältä löytyy yksi solarium-koppi, jossa joku on jo grillaamassa itseään talven varalle. Ja jos ei nämä riitä, niin lisäksi täältä löytyy vielä tämmönen hieromalaite. No niin. Ja sitten me ollaankin kierretty tämä koko Lady Line ympäri ja voidaan lähteä kotiin. Täällä Iida tyytyväisenä moikkaa meille vielä oven suussa.